Nyt mä näytän, miten sirkkelin terät irrotetaan, kun niissä on ollut aina vähän kumpaa suuntaa tämä kiinnityspultti aukastaa, niin siinä on sellainen perussääntö, oli se sirkkelimerkki mikä tahansa, niin kiinnitysruuvin aukeaa aina pyörintäsuuntaan. Jos nuoli on tonne, niin sitten se ruuvikin aukeaa sinne päin. Se johtuu siitä, että kun se terä pyörii, niin samalla se kiristää sitä mutteria tai ruuvia. Et tässä kun se pyörii tohon suuntaan, niin tässä on vääränkätinen kierre tässä kiinnitysruuvissa. Se pyörii niin kuin oikealle päin, myötäpäivään, niin se aukeaa. Se aukeaa sinne pyörimissuuntaan. Ja sitten tässä sirkkelissä taas, kun tämä on tavallaan eri päin, tämä on niin kuin näin päin, niin tässä se aukeaa taas sitten niin kuin normaalisti vastapäivää vastaisesti vasemmalle päin, sinne nuolen suuntaan. Ja tämä pätee ihan kaikkiin sirkkeleihin. Kaikkiin laitteisiin, missä on joku terä, se on vaikka ruohon leikkuri, niin se aukeaa siihen pyörintäsuuntaan. Se on just sen takia, että se ei aukea se mutteri sitten, kun sitä konetta käytetään. Tai se ruuvi ei aukea, niin sen takia se aukeaa pyörintäsuuntaan. Ja sitten tässä on, mulla on tässä tämmönen, ja sitten tästä sirkkelin terän vaihosta, ja kannattaako näitä yleensä ostaa uusia tai vaihtaa, niin ensinnäkin tietysti kun rupeaa ottaa terää irti, niin tässä tapauksessa akut, mutta sitten jos on sähkökone, niin töpseli pois seinästä, ettei se lähde käyntiin. Se työturvallisuus täytyy siinä miettiä. Ja nyt mä rupean irrottaa tätä terää, niin tää on aika helppo tässä koneessa. Se on vähän riippuen koneesta, että minkälainen systeemi niissä aina on, mutta sitten tästä terän terotuksesta, että kannattaako näitä yleensä terottaa, näitä sirkkelin terää. No halvimmissa koneissa ei kannata. Ne ohuet peltiterät, ne ei ole hirveän kalliita, muutaman kympi. Mutta sitten, ai niin, ja sitten kun se terää tätä irrotetaan, niin tuossa on nyt tässä tapauksessa tässä on kuusiokoloni. Käännetään vähän kameraa ylöspäin. Jossakin voi olla mutterikin ja ruupultti, mutta tässä on kuusiokoloni. Pitää aina painaa sitä lukitusta ja täällä se on tuolla toi lukitusnappula, millä saadaan se terä lukittua paikalleen, kun avataan se mutteri. Tässä käsisirkkelissä lukitus on tuolla. Se on aina joku semmonen lipstaki, mitä painetaan. Toi lukitaan ja painetaan ja lukitaan. Sitten ruvetaan vasta kääntää nuoleen suuntaan. Pölysuoja pois eestä ja sitten painetaan tuolta lukituksesta ja sitten nuolen suuntaan käännetään. Sitten se aukeaa. Niin kannattaako näitä yleensä terottaa? No tässä on, se riippuu sitten terähinnasta. Tämä Makitan akkusirkkelin terä maksaa noin 60 €. Ja tämä tekee jo huonoa jälkeä. Se huomaa, kun listoja tekee, niin se repii. Se ei ole sen jälkeen hyvä. Tämä on pari vuotta vanha terä. Niin kyllähän nämä tylsiä on. Kyllähän tämän tuntee. Sitten kun on tehty terassipuuta ja välillä siellä on hiekkaa ollut mukana, kun laudat on ollut maassa. Tai sitten muutenkin se terassipuu varmaan tylsyttää enemmän kuin tuollainen normaali puu. Niin. Ja ajettu paljon, niin hampaat on kaikki ehjät. Ei puutu hampaita. Eli tämä on ihan hyvässä kunnossa. Hampaassa on vielä terotuspintaa jäljellä. Ei ole ihan ohuet nämä hampaat. Tässä on tämä kovametallihammas aina tässä niin kuin terähampaan päähän. Niin siihen on juotettu tuo kovametallipala. Niin sitä pystyy terottaa semmoisella koneella. Se laitetaan koneeseen ja sitten se kääntää ja samalla se tosta noin niin kuin timantilla terottaa se. Tämän terotus maksaa alle 20. Tässä Lahdessa ainakin terätoimituksella. Tai mikähän se nyt oli. Niin se kannattaa terottaa. Siinä säästää sen 40. Ja sitten tämä pikkusirkkeli, niin tästä mä en ihan tiedä paljon tämä terotus maksaa. Mutta aina mitä vähemmän siinä on hampaita, niin eli näitä, tässä on hammasmäärä on tuossa 24 hammasta, niin sen halvempi se tavallaan on aina. Ja tässä taas painetaan lukitusta tuolta ja sitten käännetään. Niin
Niin no teriä saa 20. Että jos ajaa paljon laminaattia, niitä kuluu hirveästi niitä teriä, niin voi olla, että ei kannata terottaa semmoista halpissirkkelin terää, että mieluummin ostaa sitten uuden. Tässä mä katoin tässä käsisirkkeli, tää on aika pieni, tää ei välttämättä maksa paljon ja tää on ohkainen. Paksuus on tuolla. Ei kun tässä ei ole paksuutta merkitty, mutta tää on selkeästi ohuempi. Se on myös halvempi kuin tämä akkusirkkeli. Tämä on 3 millin terä melkein tämä akkusirkkeli. Yleensä akkusirkkelissä on vähän ohuemmat terät, jotain millistä 1,5. Tässä, eikö olikohan tämä 2 milliä? 2,2 milliä on tuo leikkaussypsy. Tämä on 2 millin terä. Hammas on vähän leveämpi. Niin se on sen takia kalliimpi. Täällä ohut terä ja pienempi, niin tämä voi olla, että ei terotus kannata. Varsinkin nyt, kun tästä puuttuu. Tossa on yksi hammas rikki, lohennut. No se onkin ainoa. Tässä on yksi hammas rikki. Kannattaako tätä terottaa enää? Paljon maksaa uusi tämmöinen. Kannattaa vähän googlailla. Tuolla löytyy aina noin mitat, että tuossa on halkasia 136. Keskireikä on 20 milli 16T vai 18, 16T eli 16 teeth, 16 hammasta, maksiminopeus. Tuosta 5 mä en kyllä tiedä mikä toi on. Eikö se oli 1,5, tuolla on 1. 1,5 on se paksuus, hampaan paksuus. Niin en tiedä tosta, mutta kannattaa vähän googlailla. Noitahan löytyy joka kaupasta. Niitä löytyy niinku... No melkein joka kaupasta. Ihan Motonetista, Piltemasta, Bauhausista, Kärkkäiseltä, K-raudasta. Kaikista rautakaupoista löytyy. Ja sieltä löytyy merkkiteriä, makitanteriä esimerkiksi K-raudasta, mutta sitten sieltä löytyy halvempaa malliakin. Kyllähän tämä merkkiterä on aina tietysti, se on varmasti hyvä ja se jälki on hyvä, että sen takia mäkin tämän terotan, enkä osta uutta. Koska listotuksessa pitää se jälki olla, että se ei saa yhtään repiä, niin sen takia vaihan se. Mutta nyt kuitenkin se pointti on se, että ne aukeaa aina tähän pyörimissuuntaan, se kiristysruuvi ja se lukitus löytyy aina sieltä jostain. Kun sitä konetta vähän pyörittelee, niin jostain löytyy aina se, mitä painetaan ja sitten lähdetään kääntämään sitä. Ja se terän hankinta, niin jos löytää samoilla mitoilla, kun laittaa ne mitat siihen. Tässä on 190 milliä halkasia, 20 milliä keskireikä, hampaiden määrä 24 ja terän paksuus 2,2. Jos näillä peksillä löytää halvemman, niin kyllä sitä voi tietysti ostaa uudenkin. Tässä kävisi varmaan 1,5 millinenkin terä, mutta sitten ne ohuet terät, vaan ne on vähän semmosia joustavia, semmosia lötköjä. Että tää on hyvä, kun tää makitas on tää paksumpi 2,2 millin terä, niin tää on sellainen tukeva, että tähän kun työntää kappaleen, niin se ei taivu se terä. Kun jo väli tekee silleen, että jos sulla on 2 kappaletta, toinen on sahattu ja haluat sitten toiset saman mittaisen, niin laitat sen sahatun sen sahamattoman päälle ja työnnät terää kiinni ja sitten painat terän alas ja vedät sitten toista pois ja sahaat sen toisen saman. En tarvitse kynää käyttää, niin silloin niin tää ei niinku jousta tää terä. Ja sitten onhan se vakaampi, kun se on paksumpi. Sen takia mä mielellään pidän edelleen tuon 2 millisen terän tossa, kun se on ollut niin hyvä. Ja sitten tänne tulee tätä pihkaa ynnä muuta, että niin siellä terotuksessa se varmaan putsaa, voi ottaa siitä lisähinnan. Näitä ennen paloöljyllähän näitä liuotettiin semmoisissa altaissa ja annettiin sen niinku sulaa ton pihkan tuolta. En tiedä nykyään sitten, miten ne nämä pystyy itsekin putsaamaan sitten, vaikka jos ne vaan pelkästään terottaa, niin tuossa on muuten tossa on hammaslohen. Yksi hammas on lohennut, mutta se on vaan, ei puutu onneksi. Et se on vaan lohennut. Ja tossa, eikö siinä ole liikaa? Tai siis toi on lohennut se, ei olekaan lohennut. Siinä on tää on jo niin tukossa tää terä. No ei se ollut. Sitten lähti. Siinä on pihkaa ja muuta kertymää, mitkä huonontaa sitten leikkausjälkeä. Kyllähän tämän tuntee,
sormellakin, että on tylsä. Ei tälleen voisi tehdä, jos taas ihan terve. Tää on tosi tylsä tää terä. Ilman kun se repi tossa kun tein. Nyt tulee tällä väliaika tässä hommissa, ettei tarvitse tätä sirkkeliä. Niin nyt kannattaa vielä, kun siinä voi viikkokin mennä, kun ne sen terottaa. Niillä on kuitenkin jonot siellä. Niin. Noi lähtee nyt terotukseen ja tälleen. Toivottavasti tämä nyt auttoi jotain, kuka miettii, että mihin suuntaan terä aukeaa tai kannattaako näitä yleensä terottaa. Niin kannattaa kysyä paikalliselta teräfirmalta, että paljon maksaa terotus. Merkkiterät yleensä kannattaa terottaa ja halppisterät on sitten, ne on vaan metallijätettä sitten. Ostaa sitten uuden samanlaisen, jos tarvii. Niin. Semmoista. No niin, moi.